Lauantaina Apollo Live Clubilla valittiin uusi Mr. Finland sekä Mr. Grand Finland. Yleisöä oli saapunut runsaasti katsomaan paikan päälle, kun legendaarisen miesmallikilpailun voittajaa valittiin. Tänä vuonna kilpailuun oli tehty uudistuksia, sillä kilpailu oli jaettu kahteen eri sarjaan, alle 30-vuotiaisiin sekä yli 30-vuotiaisiin. Henri Palosaari! Ja nyt hyvä yleisö, kruunataan meidän senioreista Mr. Grand Finland 2024. Ja hän on... Markku Vanhanen! Mä oon 16 vuotta sitten lähtenyt näistä hommista. Mä oon silloin Mr. Young Finlandin voittanut. Ja oli pitkä tauko näistä Misteri-kuvioista. Timo kysyi, että lähden mä vielä kerran mukaan. Ja mä kuulin, että on tää yli 30 kita, niin mä lähden vielä kerran mukaan. Mennään tää kertaa voittamaan kuulomaan. Illan odotetuin hetki on tässä. Nyt kruunataan uusi hallitseva Mr. Finland 2024. Mä en tiedä, haluaisinko luopua tästä itselleni, mutta mun on pakko, koska nyt on niin huikea voittaja. Ja sit kun tää julistetaan, mä haluan, että te huudatte ja on kova. Uusi Mr. Finland 2024 on... Fiilis ja tosi semmoinen epärealistinen olo, että en, on tosi vaikea käsittää, että mitä on niin kuin voittanut. Ja varmaan huomenna saa iskeä enemmän ja paljon ideoita, mitä me halutaan tittelillä tehdä. Ja mä lähden niitä kyllä työstää, että mä pidän sanastani aina kiinni.